Yksi niistä keikoista oli semmoinen festivaali, ja sitten ne festivaalijärjestäjät, ne päätti, että ne järjestää tällaisen etäkeikan. Se oli ensimmäisiä niin kuin lajissaan, ja ne oli sille, että tehdään semmoinen niin kuin etäkeikka netissä, virtuaalisesti, striimikeikka. Ja ne valitsi kaikista niistä koomikoista, ketkä piti olla siellä, ne valitsi 10 koomikkoa ympäri maailmaa. Ja se oli tosi siisti juttu, ja siitä tuli itse asiassa aika makea niin kuin siitä keikasta, ja erityisesti siitä hypestä, mikä siinä keikan ympärillä oli. Ja sitä varten yksi newyorkilainen toimittaja, joka teki siitä illasta semmoisen jutun, niin hän soitti mulle, hän halusi jutella mun kanssa siitä, että miksi Suomi on pärjännyt tässä pandemiassa hyvin, ja vähän jutella komiikasta ja niin poispäin. Ja mitä enemmän mä juttelin hänen kanssaan, niin sitä enemmän mä täysin, että miten siistiä se on, että me asutaan Suomessa, missä kaikki pääsee pelaamaan. Koska tämä tyyppi puhui mulle, tiettikö siitä, että kuinka rankkaa hänellä on ollut 80-luvulla niin kuin New Yorkin lähiöissä. Mä olin se, että get the fuck out, ja mä asuin Iranissa silloin, meillä oli Iranin ja Irakin välinen sota. Se oli se, että joo Ali, mutta sä et ymmärrä, katso. Sitten kun tuli 90-luku, meillä oli huumesota, mä olin se, että mä olin 90-luvun Vantaalla. Fuck you. Ja mitä enemmän mä puhuin tämän tyypin kanssa, mä tajusin, että juman kautta miten siistiä on asun Suomessa, missä kaikki pääsee pelaamaan, koska tämä tyyppi puhuu huumekartelleista, huumeparoneista, hän puhuu Pablo Escobarista, El Chapo Guzmanista.